MC Reachin studiossa tänään Alf Rehn. Tervetuloa. Kiitos. Alf Rehn on muun muassa Thinkers 50 Guru Watch-listalla. Obu Akademi on kai se, mistä sut niin kun eniten löytää, eikö niin? No, monet Obu Akademissa olisi ollut sun kanssa eri mieltä tästä, mutta juu, mun virkani, mun professorin virkani on Obu Akademissa, kyllä. Joo, ja mä en viitti sanoa, mutta tämä on vähän kuitenkin, että sä oot myöskin kansikuvapoika optiosta ja räväkkä puhuja, ja on kirjoittanut ihan tuoreen kirjan, kustannettu Ruotsissa, Farliga Idéer. Kyllä. Ja siitä kirjasta ajattelin vähän sua niin kuin tentata, niin ensinnäkin, että varför på svenska? Miksi se tuli Ruotsissa? No, se on oikeastaan osa sen syntystoria. Me ollaan ollut kustantaja Ruotsissa, hyvä ystävä, jonka... Täällä Bookhousessa. Bookhousessa, kyllä. Jonka kanssa mä oon tehnyt hyvin kauan yhteistyötä. Tämä kirja oikeastaan syntyi siitä, että mä olin puhumassa erässä tilaisuudessa, ja oli just toinen tämmöinen niin kutsuttu luovuuspuhuja. Okay. Ja sen puheen aikana mä suutuin niin silmittömästi siihen, että hän maalasi niin nättiä kuvia, niin mukavaa, ja kaikki tädit istui ja taputti käsiään. Ja mä muistan, että mä istun baarissa siellä, kun mä en kestänyt edes kuunnella sitä loppuun sitä puhetta. Menin ja tilasin drinksun ja soitin kustantajalle ja ilmoitin, en nyt kerro henkilön nimeä, mutta mä voin kirjoittaa kirjan, jonka nimi on Tämä henkilö on syvältä, periaatteessa. Ja Jaan toteaa siitä, että helvetin hyvä idea ja hyvä niin kuin, että jopa nimessä on vähän tätä räväkkyyttä. Se nimihän muuttui sitten. Vaaralliset ideat on tämä nykyinen nimi ja toivottavasti tämä tulee olemaan sen suomenkielinen nimi sitten, kun se suomeksi julkaistaan. Tästä nyt neuvotellaan. Ja mikä olisi englanninkielinen nimi? Dangerous Ideas. Dangerous. Joo. Se on niin kuin, ja juttu oli se, että mä halusin kirjoittaa jotain, joka menisi tätä söpöyttä vastaan luovuuskeskustelussa. Että meillä on innovaatiokeskustelu, jossa on hyvin paljon, että se on niin kivaa, se on niin tärkeää, se on niin hauskaa. Ja tosiaan luovuus ei ole niin yksinkertaista, se olisi vaan hauskaa ja mukavaa. Ja jos me kuvitellaan, että se on se, me ei oikeastaan löydetä sitä itseä, sitä niin kuin, niitä hetkiä, jolloin oikeasti jotain radikaalisti uutta tulee maailmaan. Se sut tuntien, niin tämä ei varmaan ole sun ainoa kirja, niin kuin projekti. Onko niin kuin uuden luominen, innovaatio, kasvu, niin onko ne niitä genrejä, joissa sä haluat niin kuin toimia? Ja ei oikeastaan, mä niin kuin kirjoitan nythän mä kirjoitan kahta muuta kirjaa. Okay. Toinen niistä on luovuudesta ja johtamisesta, tai luovista johtajista oikeastaan. Okay. Ei siitä, että luovuutta johdetaan, vaan miten voi olla luova johtajana. Okay. Ja sitten yhtä kirjaa, joka on oikeastaan markkinoinnista, siis oikeasti tulen palavista kuluttajista, silloin kun oikeasta faneista. Ja mitä sä opetat? Mä opetan aika omituisesti, siis mä opetan ihan perusorganisaatioteoriaa. Okay. Mä opetan konsultointia, konsultoinnin kurssi. Mä opetan myös niin kutsuta kriittistä organisaatioteoriaa, mikä on hyvin teoreettista ja hyvin niin kuin, ei kovin bisnesystävällistä. Tätä aika filosofista, sosiologista mättöä, jota mä niin kuin akateemisessa roolissani teen. Mutta kyllä välillä nämä, niin kuin, esimerkiksi mulla on valtateorian kurssi myöskin Obu Akademiassa, myös puhutaan valtaa ja miten niin kuin valta toimii. Ja valta on siitä jännä, että sä voit niin kuin käyttää valtateorian konseptia, kun sä keskustelet esimerkiksi johtajuudesta. Nyt johtajuushankin on vallan käyttöä ja miten me niin kuin ymmärretään, miten valta on mukana päätöksenteossa, mutta myös ihan organisaation arkielämässä. Mm-hmm. Että kyllä nämä on, mutta täytyy sanoa, että musta on vapauttavaa kirjoittaa välillä ilman sitä, että sun täytyy heittää 3-4 refua jokaisen lauseen jälkeen. Että tässä ei ole refuja paljon ollenkaan. Ja se on vapauttavaa kyllä omalla tavallaan. Mikä on ensimmäiset kommentit? Tähän on erittäin tuore kirja. Mitä sä oot saanut palautteena? No, hyvin harvoin on sitä lukenut. Ensimmäiset kommentit tietenkin oli hassuja kuvia, koska ihmiset tietenkin välittömästi katsoo niitä kuvia siellä. Joo. Tämähän on vielä niin kuin värikkäitä valokuvia, että tavallaan sillä tavalla tämä on mielenkiintoinen kirja myöskin. Mutta sitten on ollut, ihmiset on kommentoineet
sitä, että mä oon käyttänyt hyvin niin kuin erilaisia esimerkkejä kuin normaalisti, että siinä on aika vähän niin kuin viitataan Southwestiin, Appleen ja Nokiaan. Ja jos tehdään, niin normaalisti aika kriittisellä tavalla. Et yksi ongelma, kun on niin kuin liiketaloudellisessa kirjallisuudessa, ennen kaikkea bisneskirjallisuudessa, on, että sen tulee hirveän tasapaksua. Samat esimerkit kerta samat ihmiset kannessa yleensä. Aivan. Seth Godin, A.G. Lafley. Kyllä, ja vaikka ne on hyviä tyyppejä usein, jotka kirjoittaa, niin kyllä mua alkaa vähitellä niin ottaa pannu, että kun se on niin kuin kymmenennen kerran luet niin kuin ihan tasan tarkkaan samasta yrityksestä, niin kyllä alkaa tulla, että eikö meillä ole muita esimerkkejä. Mm. Että mä yritin niin kuin löytää esimerkkejä, jotka vähän hätkähdyttäisi lukijaa. Kuka on, kenen tämä pitäisi lukea? Siis minkälaiselle yleisölle sä oot niin kuin tämän kirjoittanut? Se on kyllä kirjoitettu aika yleisesti ihmisille, jotka työskentelee organisaatioissa. Tahtoo sanoa, että me ollaan kaikki jo kiinni siinä, että meille selittää, että sun täytyy olla luova, riippumatta siinä, missä kohtaa niin kuin organisaatiossa on. Että sehän ei ole kirjoitettu pelkästään niin kuin johtajistolle. Joo. Mä toivoisin tietenkin, että johtajisto on ne, jotka lukee sitä, koska se niin kuin se, että me voidaan päästää ne vähän niin kuin hankalimmat ideat esiin organisaatiossa, vaatii, että johtajisto ottaa vastuun siitä. Tämä vastuunotto johtajistosta, luovuudesta, innovaatiosta, siitä, että siitä ei tule pelkästään sanahälinää. Sehän on se keskeinen juttu. Mutta samalla mä toivon, että se voisi olla kirja, jota voi lukea niin kuin juuri organisaation tullut nuori jätkä tai nuori tyttö, joka niin kuin toteaa, että no, miten mä voin puskea jotain läpi. Ja jos joku voi käyttää sitä kirjaa lyödäkseen pomoaan päähän sanoen, että katso nyt, niin mä olisin enemmän kuin onnellinen. Mitä sä itse luet? Mä luen aika laajalta. Sä luet siis iPadilläkin. Mä luen iPadilla. Mä yritän jatkuvasti lukea yllättäviä asioita. Just nyt mä luen yhtä kirjaa Facebookin perustamisesta, koska mä en ehtinyt siihen, The Accidental Billionaires. Mä luen pari dekkaria ihan vaan siitä syystä, että kun lukee niin paljon teoriaa, kun mä joudun lukemaan työssä, niin on tärkeää, että myös vähän saa tuulettaa aivojaan. Mä olen nyt hyvin kiinnostunut asioista, kuten niin kuin kuluttajakulttuureista, että mä luen semmoista. Sekä myös helkkarin hauskaa kirjaa nimeltä The Lords of Strategy. Okay. Joka on siinä, miten suurkonsulttifirmat kasvoi ja loi tämän koko strategisen konsultoinnin kentän. Hyvin kiinnostava kirja, erittäin kiinnostava. Minkälainen, lopuksi vielä, niin minkälainen on niin kuin Ruotsin bisneskirjamarkkina? Tämähän menee sinne tietenkin primääristi. Tämä versio menee tietenkin sinne nyt melkein puhtaasti ainoastaan. Bisneskirjamarkkinat siellä on. Siellä on aika harvoja semmoisia kirjoja, jotka oikeastaan nousee. Kyllä siellä paljon kirjoitetaan, siellä kirjoitetaan enemmän kuin Suomessa. Mutta siellä on vähän niin kuin kypsymätön vielä, niin vähän kuin Suomessakin, kypsymätön bisneskirjamarkkinat. Joo, sieltä markkinasta mittaa semmoinen kirjailija kuin, onkohan se Clinsbury, on tämmöinen K-konsept. Joo. Niin se putkahti mun postilaatikosta eilen sisään. Hän oli ilmeisesti valmentaja. Aika tunnettu valmentaja. Ja huomasin, että siellä oli muun muassa Lidströmin recommendation siinä kirjan kannessa. Että kyllä. Se, mikä on nyt niin kuin nähty Ruotsin kirjamarkkinoilla, on, että hyvin tämmöiset yltiöpositiiviset, Göran Adlén esimerkiksi, jotka niin kuin sinä osaat, sinä pystyt, kaikki on kivaa kirjallisuus, niin on saanut hirveän niin kuin vahvan vastaanoton. Ja tavallaan mä olen yrittänyt sanoa ihmisille, että tämä kirjahan oli vähän niin kuin vastapainoa tälle, että kyllähän se on tärkeää, että meitä motivoidaan. Mutta se, jos mä tulen tänne ja kerron sulle koko ajan, että sä olet helvetin hyvä, sä olet helvetin fiksu, kyllä se tuntuu mukavalta ja se voi auttaa sua vähän matkaa eteenpäin. Joo. Mutta jossain vaiheessa meidän täytyy myös keskustella siinä, että missä sun rajoitukset ovat ja missä kaikkien meidän rajoitukset ovat. Joo. Me ollaan kaikki rajoittuneita. No nyt mä uskon, että syksyllä me tullaan näkemään siis vaaralliset ideat tai vaarallisia ideoita myöskin suomen kielellä, että jos ei farliga idea niin valtaa vielä Suomen markkinaa, niin se viimeistään. Kiitoksia Alf, kun kerkesit poiketa ja hyvää lukukesää. Kiitos.